Eli nyt dataplatformin kahvi hetkessä niin R-serveri ja tavallaan sen käyttäminen. Viime viikolla sanoin, että katsotaan sitä niin kuin varsinaista R-serveriä, että ei nyt ihan hirveästi sitä in-database R niin, että ajamme SQL-serverillä juttuja, ja sen jälkeen opin itse asiassa viime viikolla yhden siistin jutun in-database R:stä, niin tämä ennakkolause oli hyvä, koska siinä on meille aihe jonkun viikon päähän, että käydään sitä in-database-analytiikkaa tarkemmin läpi. Mutta nyt siis R-server ja miten Microsoft-ympäristössä sitä käytetään. Ja R-serverin motivaatio on se, että me perinteisesti, perinteisesti R-kehittämistä, niin sehän on niin kuin R kuin avaaminen, mistähän me semmoisen täältä esille. Anyway, enkö löydä tältä koneelta, tuolta löydä. Näin. Niin, se on niin kuin jotakin tämän näköistä, mitä analytiikko tekee omalla koneellaan, tai sitten se on komentoriviltä R-ohjelmien käynnistämistä jollain taskedulerilla tai SQL-agentilla tai jollain niin kuin tavallaan perinteisesti, niin se on sen kaltaista toimintaa ollut, että skriptaa omalla työasemalla ja sitten tavallaan käyttöönotto tarkoittaa sitä, että niitä skriptejä ajetaan palvelimella jollain skedulointitavalla. Ja nyt Microsoftin R-server, niin ne, kun sen ottaa käyttöön, tai miten se otetaan käyttöön, niin se on, tarvitaan Microsoftin R-jakelun kirjastot. Eli ei toimi open source R:llä ilman niitä Revolution Analyticsin kirjastoja, mutta sen jälkeen, kun sen ottaa käyttöön, niin R voi käsitellä tämmöisenä niin kuin client-server-tyyppisenä ratkaisuna. Ja käytännössä mitä se tarkoittaa, niin mulla on tässä Visual Studiossa R-toolsi avoimena, niin, ja täällä on joukko skriptejä, niin mulla on tämmöinen funktio kuin remote login. Nyt se näköjään on myös jo auki tuossa toisessa. No niin, hyvä. Niin tämmöinen funktio kuin remote login, ja sille annetaan parametrina toi R-palvelimen osoite. Katsotaan kohta, mitä se R-palvelin, miten se konfiguroidaan. Ja sitten, että ajetaanko sitä sessiona. Ja nyt kun mä tämän suoritan, eli käytännössä Visual Studiossa Control. Oho, ei se ole maalattuna. Control Enter. Niin se lähtee sitä ajaa. Nyt mun Visual Studiossa on tämmöinen hassu ongelma, että mun toi pop-up aukeaa tuonne taakse. En ole saanut selvitettyä, miksi näin. Mutta normaalisti niin se ponnahtaa tähän eteen. Ja nyt se kirjautuu sinne toiseen sessioon. Ja miten se kirjautuu sinne, niin se kirjautuu niin kuin me olemme sen konfiguroineet. Minä olen konfiguroinut oman palvelimeni niin, että sinne käytetään AD:n pitkää käyttäjätunnusta. Eli annan AD:n pitkän käyttäjätunnuksen ja sitten ihan normaalin AD-salasanani. Ja kun mä sinne kirjaudun, niin interaktive-ikkuna vähän aikaa juoksee, ja jos vähän skaalataan isommaksi, niin kertoo, että mitä sieltä toisesta päästä löytyy, miten se eroaa tästä minun paikallisesta R:stä. Näköjään pieni ero tuossa niin versionumerossakin, en ole tätä päivittänyt. Ja sen jälkeen sulla, kun kehotteessa lukee remote, niin kaikki mitä sä nyt ajat, niin suoritetaankin siellä palvelimen päässä. Eli tavallaan saadaan R:n tämmöinen analyytikko-ystävällinen versio, jossa mulla on kaksi korea tässä omalla läppärillä, niin mun ei tarvitse ajaa
skriptejä tässä, vaan mä vaan ajan ne palvelimella, joka potentiaalisesti on paljon tehokkaampi kuin mitä mun paikallinen työasema. Mä pääsen aina pausella niin ne tavallaan tähän omaan sessiooni, jos mä täällä laitan, niin ne alle jonkun arvon, nyt siinä on ykkönen, niin jos mä menen sinne palvelinsessioon ja kutsun siellä aata, niin se ei vielä ole olemassa. Ja vastaavasti täällä, jos mä laitan alle kakkosen ja kutsun sitä, niin palvelimella se saa arvon 2. Ja ne täällä paikallisesti se on arvo 1. Sen lisäksi meillä on put ja get komennot, jolla me voidaan siirrellä objekteja näiden kahden session välillä. Mutta käytännössä meillä on niinku mahdollisuus käyttää R tämmöisenä niinku asiakaspalvelin ominaisuutena. Ja nyt, niinku, jos tätä demoa sille, että mä otan täältä, pakko laittaa pikkusen pienemmälle, kun ei mahu tällä resolla näyttöä ja vähän skaalata. Oho. Noin. Tosta löytyy. Noin. Mulla on se resume-ikkuna auki. Jos mä laitan sinne, on connection stringin, otetaan yhteys SQL-serveriin. Noin. Ja sitten otetaan datasetti ja sitten importoidaan tämä. Eli ajetaan tuo komento siinä palvelimella. Niin nyt on pitää laittaa etäikkuna auki, jotta täältä on taas full screeniin ja tuolta. Niin kuin tässä vaiheessa jotta tämä näin. Noin. Ja tuo noin. Noin. Niin nyt tavallaan kun mä ajan jonkun tommosen komennon. Näin me saadaan se vähän tuonne näkyviin. Niin nyt tuo suoritus, niin se tapahtuu tuolla toisella puolella. Eli siellä syntyi temppitiedosto tuonne R:n temppikansioon ja se luki sen. Eli tavallaan, jos mä käsittelen isompia datamääriä, jotka on joko lähempänä sitä datasourcea, tai haluan tehdä niille enemmän prosessointia, niin mulla on tapa, miten mä voin ajaa R:ää niin, että se tapahtuu tavallaan palvelimen kontekstissa, eikä paikallisen työaseman kontekstissa. Ja sitten taas tolle, niin sen jälkeen kun tolle on tehnyt jonkun summaryn, niin että sitä on käsitellyt tuota datasettia, niin sitähän se voisi get-metodilla ottaa itselleen, eli jatkotyöstää sitä työasemalla. Ja se, miten se on konfiguroitu, niin se on konfiguroitu tämmöiseen upsettings-tiedostoon, eli kun R-palvelimen asentaa, niin siinä tulee ensinnäkin tämmöinen R-server admin util, niin tämän kun käynnistää, niin pystyy konfiguroimaan, että onko meillä stop and start services tällä koneella niin webinoodi tai komputenoodi, ja käytännössä webinoodi on se, mihin otetaan yhteyttä. Eli tuossa on semmoinen restirajapinta, jonka kautta tuo välittää noita kyselyitä. Mun tapauksessa komputenoodi ja webinoodi ovat samalla, ja näitä on vain yksi kappale. Ja sitten kun se on saatu käyntiin nämä serviset, ei oikeasti ole muuta kuin tulla tänne ja laittaa startit, niin se, millä sitä konfiguroidaan, niin tuolla R:n asennuskansiossa on tämmöinen upsettings JSON-tiedosto tuolla Webnode-sovelluksen alla. Ja sieltä, niin sinne konfiguroidaan, mistä löytyy se domain-kontrolleri, niin käytetäänkö salattua LDAP-yhteyttä, mikä on se AD-käyttäjä, jolla me esiinnytään täällä, sen salattu salasana,
mistä löytyy käyttäjät, jotka kirjautuvat, ja tuossa se, että millä attribuutilla AD:stä se käyttäjä kirjautuu sisään, eli minun tapauksessa sillä pitkällä nimellä. Ja nämä on konfannut käyttöön, niin tavallaan sit se yhteys alkaa toimimaan. Tein sitä blogiin joku aika sitten, jossa nämä stepit on kuvattu, niin sitten kun haluaa käyttää, niin tavallaan noin saa sen R-serverin ja remote executionin käyttöön. No sitten toinen tapa, miten remote execution toimii, on SQL-serverin sisällä. Ja tämä on mielenkiintoinen sen takia, että tämä on Microsoft aika vähän dokumentoinut, että mitä siellä oikeasti tapahtuu. Lähtee siitä, että kun SQL-serverin mukana asentaa in-database R, niin tuonne SQL-serverin asennuskansioon, sinne samaan binäärikansioon, mistä löytyy SQL-server exe, niin syntyy tämmöinen R-launcher-config. Niin sieltä ensinnäkin pitää käydä muuttamassa tuo working directory. Mä en muista mitä siinä oletuksena, mutta se on joku C-aseman kansio, mitä siinä on. Jos me käytämme in-database R, haluamme tuon käydä vaihtamassa johonkin sellaisen, jossa meillä on paljon tilaa ja nopeita levyjä ja niin edelleen. Ja se on mulla nyt tässä auki. Syy siihen on se, että kun katsotaan, miten in-database R toimii silloin, kun SQL Server Profiler, miten se toimii silloin, kun connectia. Nämä on ihan hyvät. Näin, ja show all columns, ja otetaan database name tonne mukaan. Ja column filters, ja database name, ja like, rdemo. Niin. Näin, ja sitten run, ja clear. Noin. Niin. Mulla on tässä toinen skripti. Ja otetaan tälle exit nyt sillä remote-sessiolla, niin me saadaan ajettua sitä paikalliselta koneelta. Noin. Niin ne otetaan ensiksi connection stringi SQL-serverille. Ja sitten tarvitaan parit taustatiedot, että toi meidän summary toimii, nostaa niin väliä, mitä ne tarkoittaa. Ja sitten muodostetaan datayhteys. Eli mulla oli se connection stringi SQL-serverille, käytä Windows-autentikaatiota, niin kirjaudutaan sinne. Tuommoiseen datasetti on tuo taulu, ja siinä oli joku 10 000 riviä tai jotain. Mutta tallennetaan se datasetti, ja sen jälkeen ajetaan niin, että joo, anteeksi, sitten otetaan vielä compute-kontekst. Eli nyt on mahdollista valita, että jos me tuossa toisessa tavassa kirjaudutaan etäpalvelimelle ja meille syntyy sessio sinne, niin tässä tavassa meillä on semmoinen, että me voidaan näille RX-funktioille, eli Microsoftin R-funktioille, niin tehdä tämmöinen compute-konteksti. Eli konteksti, missä tätä kyseistä skriptin pätkää ajetaan. Ja mä luon kaksi tämmöistä compute-konteksti-objektia, jonne on annettu parametrina se SQL-serverin connection string. Näin. Ja sen jälkeen, mulla oli tossa se datasetti on se selekti sieltä yhdestä taulusta, jossa oli 10 000 riviä, ja sitten kutsutaan vaan summarifunktiota, ja katsotaan vähän, että missä se suoritus menee. Niin mä voin tälleen laittaa, että rxset compute kontekstin SQL compute, niin nyt se asettaa sen suoritusaihion sinne SQL serverille. Ja jos me katsotaan, tämä pitää taas tehdä niin, että laitetaan toi tuohon ikkunaan, ja sitten laitetaan täältä se SQL-server auki. Näin.
Niin jos me nyt ajetaan tämä summario, niin silloinhan se tekee sen selectin ja niin generoi tuon niin summario-objektin. Nyt jos katsoo tuota oikeata puolta, niin sillä hetkellä kun mä tämän ajan, niin tänne syntyy hetkellisesti joukko tiedostoja. Ja sitten kun se on valmis, niin ne tiedostot kohta sieltä häviää. Ja tänne SQL Server Profileriin, niin jos tätä kelaa pikkusen, niin tänne syntyy tässä näin, niin ne syntyy samanlainen kuin in-database R:ssä, niin tämmönen, missä se on se, tossa noin, execute external script, eli se kutsuu, teknisesti ottaen minun R-klienttini kirjautui SQL serverille, minun Windows-autentikaatiolla, kutsui StoreProckia, jolle se antoi parametrina tämän niin ne ajettavan tavallaan skriptin pätkän, ja merkkas Workki-kansioksi, että käytä Workki-kansiona tämmöistä kuidia, joka käytännössä oli se kansiorakenne, joka syntyi siihen toiseen ikkunaan, jota nähtiin, jolloin se tavallaan käynnistyy, suorittaa, käyttää paikallista levyä temppitiedostoihin, ja sitten sen jälkeen sylkäsee ulos, täällä oli outputti jossain, outputti, tuossa output-dataset, sylkäsee ulos sen niin ne suorituksen, ja tavallaan se kirjautunut R-klientti saa sen datasetin ulos, ja nyt se voi se R-klientti näyttää ton zoom outin, niin tavallaan saa sen näytettyä. Mutta tää on niinku jo syntynyt meidän maailmaamme, eli tähän klienttiin, jolloin tuo on se pätkä, jonka se ajaa siellä palvelimella. Mutta tavallaan toinen tapa, että jos ei meillä ole semmoista erillistä R-serveriä, vaan meillä on SQL Server R-työkaluilla asennettuna, niin silti me, vaikka me saa täydellistä sessiota palvelimelle, niin me voidaan osa kuormasta ajaa kuitenkin siellä serverillä, ja silloin tavallaan erona siihen, että jos tätä katsoo tätä, miten se meni, niin tossa me ajettiin se funktio, niin se suoriutui ja palasi, ja me ei oikeastaan tiedetty, että mitä ihmettä siinä tapahtuu, niin jos me laitetaan set compute context localiin ja ajetaan se sama asia, niin nythän se on se minun Visual Studioni, joka käytännössä ottaa yhteyden sinne etään, niin nyt tavallaan se joutuu noutamaan sieltä SQL serveristä ulos sen datan ja prosessoimaan sen, niin kuin varsinainen execution tulee vasta niin täällä klientin päässä, jolloin nyt täällä, niin jos tämä oli vielä käynnissä, niin nyt täällä, no aina se paljon playlle, laitetaan pausella, laitetaan play päälle ja ajetaan toi uudelleen. Niin tavallaan nyt tuolla ei näy, kun ajetaan se execution kontekston paikallisesti, niin nyt se mitä syntyy, niin on vaan select-lause. Lause siitä, jolla se noudetaan se data meille tänne. Eli isoissa dataseteissä niin varmasti merkitystä sillä, että prosessoidaanko, tehdäänkö se prosessointi siellä palvelin päässä vai tehdäänkö se prosessointi täällä klientin päässä. Ja nyt sitten, kun me ei saada kaikkia, niin kuin kaikkia objekteja, niin niiden execution kontekstia ei voi asettaa palvelimelle, koska kaikki eivät niitä tue. Eli käytännössä nämä Microsoftin työkalut, niin kuin kirjastot niitä tukevat. Niin sitten tavallaan se yleisempi tapaus, niin se on se R-serveri, jossa voi jo mennä asennetulle palvelimelle, mutta edelleenkin jos käytetään näitä niin kuin Revolution Analyticsin peruja olevia metodeita, niin myöskin tällä tavalla niin saadaan todellakin sinne SQL Server-prosessin sisälle, tai SQL Serverille, mutta ei se koskaan siellä SQL Server-prosessin sisällä ole, niin kuin aika helposti pystyy näyttää sillä, että me käytetään ulkoisia tiedostoja, ja oikeasti mitä se palvelin tekee, niin se pyöräyttää R siellä niin kuin
serverin sisällä. Sinänsä hassua on se, että tässä kansiossa niin täällä on 20 tämmöistä MS SQL Server -kansiota, ja tuokin on parametrisoitava juttu. Nyt mä en muista, missä se parametri on, mutta löysin sen jostakin. Niin käytännössä me kerrotaan, kuinka monta säijät RX:ä me käynnistetään taustalle, ja nyt kun minä ajoin, niin mä olin tavallaan kirjautunut ensimmäinen R-käyttäjä, joka kirjautui palvelimelle, niin mä sain tämän ykkösen, mutta seuraava käyttäjä, joka ajas R-skriptejä toisella loginilla, niin olisi sitten kakkonen, ja teknisesti tarkoittaa sitä, että oletus installaatiossa niin SQL serverissä saa 20 R-skriptiä rinnakkain, ja 21. saa virheilmoituksen, että sulle ei löydy enää ajoympäristöä, todeta hetki, niin saat ajoympäristön kasaan, mutta tota pystyy siis muuttamaan, mutta se toisaalta kääntäen johtaa siihen, että niitä RX-ejä käynnistyy sitten enemmän, mutta oletus on 20. Hyvä, mutta siis tuommoisia on ne niin kuin R-palvelin tai R-serverin ominaisuudet, joko tietokannan sisällä tai itsenäisenä R-serverinä, ja tuo olisi niin kuin tapa saada ajettua niitä sillä palvelimella muuten kuin silleen se perinteinen tyyli, että analyytikko kehittää skripti omalla koneella ja sitten antaa sen jollekin, joka ajastaa sen taas schedulerilla ajettavaksi, niin tuolla saa kuitenkin palvelimen tehot, mutta toisaalta sen saman ketteryyden, mikä meillä on klientti päässä.